Hyvät naiset ja herrat, lavalla on numerolla 3 Jari Matti Latvala ja Miikka Anttila. Suomi, Finland. Siitä se sitten Jari Matti alkaa. Näin se on, että nyt ollaan sitten vähän niin kuin virallisesti starttamassa kilpailua, että pieni jännitys kasvaa. Mutta eikö se ole ihan hyvä asia? Joo, sitä pitääkin olla, jos haluaa taistella voitosta. Jos ei jännitä yhtään, niin silloin on liian rento ajamaan. Ei muuta kuin hei, tsemppiä ja näytän niille kaikille. Yritetään, toivottavasti kiistan kone puhuu hyvin. Yritän voittaa! Ja tää on sitten sitä ryhmää, jolla ei todellakaan ole tästä kilpailusta mitään muuta kuin yksi ainoa tavoite. Ja se on tämän kilpailun.